What's up baby, what's up baby? Uusi päivä, uudet kujat. Ja tänään tämän päivän video on vähän erilaisempi. Me käydään takaperi, joten tää on ihan niinku next level. Legit. Pyöräjät. Eli tänään me tehdään, te sanotte ja me tehdään. Tippu ja kenkä. Kenkä jäi sinne. Otan kengän mukaan, jatketaan. Tänään te olette laittanut paljon vaihtoehtoja, niin me rullataan ihan pian. Arvotaan parhaat. Eli rullaus, kosketus ja se valitaan. Let's mennä. Häile. Saltti ensimmäiselle spotille. Mä oon täällä sen puistossa. Mä ajattelin, että tässä voisi rullaa nyt ensimmäisen haasteen. Katsotaan mitä tapahtuu. Katsotaan toi. No niin, syökää jogurttia ilman käsiä. Meidän täytyy käydä kaupassa. No, me tulee ihan takas. Yes! Saatiin jogurttia. Mä täytyy ostaa yksi purkki valiojogurtin banaaniin. Ja nyt me testataan kumpikin oma tyyli. Miten tätä voi syödä ilman käsiä? Taas mä avata tätä? Ei saa. Ei saa avata. Ei saa avata jogurttia. Ei saa avata. Ei saa käyttää käsiä. Tiku ruikki. Ensimmäinen tukehdu. Ome paperi. Nyt Roope testaa vähän syömistä. Mä pistän tohon aidan päälle, että katsotaan miten se saa tästä. Antaa mennä. Sä vedit sen oikeesti nopeammin kuin aamujukurit. Mä palkaan. Pikkusen nätit viiksi. Sulla sopis. Näin, siis hienosti. Hyvä, aivan. Meni sinne. Ensimmäinen takana, toinen edessä. Mennä. Jäädään tuohon. Juokaa pillin avulla nenällä vettä. Sos. Ala sykki. Kumpi siellä? Minä hoidan. Hoida! Mä voin tästä kaikkea. Kyllä tää pitää vielä toinen. Oh! Älä paljon. Ihan kuin olis uimani. Köhi. Köhi. Viimeinen sijamas. Just puhuttiin siitä, mitä sitä YouTubea teet. Eli seuraavan pari, mistä rullat. Mä sinne otun. Lyö kananmuna päähän. Oh my god! Vetelä! Tähän palo korvaan. Kananmuna missä ihan hyvä hiukset. Mikä kuin jalalla vai? Tverk. Tverkkaa. Se pelle hylly! Multa. Tää on seuraavan pari. Nyt otetaan tää mun IG:stä. Ota lusikallinen vehnäjauhaa ja syönne. Mennään alas. Joo. Ei oo lusikkaa, mutta... Siittä niin. Mä mennään puolet. Tää vedät puolet. Noniin, anna mennä. Moi. Vähän pänyä. Mä oon kuullut tänne vettä. Mun tulepa se kuullaan. Ei jumala. Mä pistän. Tehkää Running Man Challenge. Let's do this. What the fuck was that? Nää Leikin hyljä. His name is John C. Kaada 1,5 litraa vettä päälle. On kylmä. Nyt on aika märkä. 1,5 litraa. Koska tää loppuu.
lopetetaan tämän video. Nyt lopetetaan tää video. Ai se, mitä ne osuit siihen silmään, tähän loppuun me halutaan sanoa yksi ilmoitusluontainen asia liittyen Tubeconiin. Tubeconin pääyhteistyökumppani Siljalain järjestää afterparty 3.9. Annoskoodi tosta alhaalta. Paikalla on muitakin tubettajia, siellä on show, missä me ollaan mukana. Tulkaa sinne, mä en tiedä onko se meet and greetia, mitään vastaavaa, mut me voidaan kuitenkin pitää semmonen, niin me ollaan siellä, tulkaa teki. Nähdään siellä.